Talvipäivään tuo iloa, jos sisätiloista näkee, mitä ruokintapaikalla tapahtuu. Paras paikka automaatille on jonkin puun tai tiheän pensaan läheisyydessä. Mitäs, laitettaisiko tää automaatti tohon omenapuulle? No joo, laitetaan vaan, se on ihan hyvä paikka. Ei muuta kuin täytetään automaatti. Siitä. Tuossa on muuten toi hyvä pöheikki, jossa linnut tykkää olla suojassa vaaralla. Niin, ei muuta kuin ruokarauhaa. Niin. Joo, tää onkin hyvä paikka. Tää on riittävän kaukana ikkunoista, ettei linnut lennä päin. Joo, ja sitten rakennus on riittävän kaukaa, ettei nuo jyrsijät ala kantaa varastoja sinne. Ruokinnalle tulee aina muutkin nälkäiset. Oravat ja pikkujyrsijät ja rusakotkin. Kyllä. Niinhän niiden pitääkin tulla. Ne on luontokappale kaikki. No, tää onkin hyvä malli. Tässä linnut ei pääse kakkimaan oman ruokansa sekaan. Niin ja läpinäkyvänä, niin kaukaakin näkee, että koska se pitää täyttää taas. Joo, eiköhän lähdetä sisään katsomaan ja päästetään linnut tutkimaan tätä laitetta. Joo, kukahan tulee ensimmäisenä?